Julius Junttila, tiukka 2-1 voitto Saipasta. Miten kuvaisit ottelun tapahtumia vaihe vaiheelta? No, aika tasainen, kahden semmoisen aika väsyneen joukkueen peli mun mielestä. Että kyllä me mun mielestä parempia oltiin niin kenttäpelissä ja niin numeritkin näyttää, mutta olisi siinä ollut tietenkin paikkoja tehdä enemmänkin kuin tuo 2. Ja sitten vähän lopussa mennessä tulee jännä, kun Saipa pääsi sitten kaventamaan, mutta ansaittu voitto meille. Teit avausmaalin ja se oli samalla sinulle runkosarjan 100. Mitä ajattelet tästä maalimäärästä? No ei, aika montahan niitä nyt on tässä sattunut jo uraa aikana tulemaan. Että ihan kivahan se on 100 maalia tai 100 maali kärppäpäärässä tehdä, että ihan mukavat fiilikset siitä. Ensi viikko on myös kiireinen, tiistaina Turkuun ja torstaina ja lauantaina sitten kotipelit. Mitä odotat tulevalta viikolta? Kovia pelejä, että siellä on Tepsi tekemässä vähän uutta nousua ja sinne vieraisiin mennään tiistaina ja sitten no keskitytään siihen peliin ihan aikana, mutta sitten on vielä pari kotipeliä sen jälkeen ja sitten päästään pikkujouluilemaan sitten joukkueen kanssa sitten lauantaina. Millainen Turku on pelipaikkana, kuuluuko suosikkeihin? No ei se nyt ihan suosikkeihin, mutta ihan mukava kaupunki ja iso halli, että se on vaan Tepsillä ollut vähän vaikeaa viime vuosina, niin siellä ei välttämättä tunnelma nyt ole välttämättä ihan sarjan parasta ollut, mutta hieno halli siellä, niin kyllä siellä on kiva pelata. Älkääkä sitten parantako TPS:n tunnelmaa tiistaina? No pyritään siihen, että saadaan jos siellä olisi vaikka etäkärppiä paikalla, niin saadaan siitäkin semmoinen kotiottelun tuntunut.